Mä pääsin tutustumaan Harjun oppimiskeskuksen opiskelija-asuntoloihin nyt kesällä, ja tässä sä näet esimerkin siitä, mihin sä voit päästä asumaan, jos oot tulossa Harjuun opiskelemaan. Monelle mun seuraajalle Harju on tuttu erityisesti hevosalan opinnoista, mutta täällä Virolahdella voi opiskella myös luonto- ja ympäristöalaa, metsäalaa, puutarha-alaa ja maatalousalaa. Opiskelijat asuu muun muassa näissä ihanissa vanhoissa puutaloissa. Taloissa on muutaman makuuhuoneen soluja, joissa on yhteiset vessat ja suihkut, keittiö ja olohuone. Keittiöt on täysin varusteltuja, eli ruokaa pystyy tekemään itsekin. Perustutkinto-opiskelijoille kuuluu kuitenkin opiskelupäivinä ilmainen aamupala, lounas ja päivällinen. Lähin kauppa on noin 5 kilometrin päässä ja sinne pääsee helposti vaikka pyörällä. Harjusta voit lainata fillarin, jos sulla ei ole omaa mukana. Asunnoissa on hyvin säilytystilaa, tallikamat ja kengät mahtuu eteiseen ja omissa huoneissa on runsaasti tilaa vaatteille ja muille tavaroille. Huoneet on pääsääntöisesti 2 hengen huoneita. Erityisestä hyvästä syystä huoneessa voi kuitenkin asua myös yksin. Kämppistoiveen voi esittää asuntolapaikkaa hakiessa. Ruoan lisäksi myös asuminen on perustutkinto-opiskelijoille ilmasta. Asuntolassa asutaan normaalisti lähiopetusjaksojen aikana arkipäivisin. Jos kotimatka on erityisen pitkä tai oma hevonen asuu Harjussa, voi pyytää lupaa jäädä viikonlopuksi asuntolaan. Viikonloppuasuminen maksaa silloin 5 € yöltä. Harjussa voi opiskella myös monimuoto-opintoina, jolloin lähipäiviä on vähemmän. Silloinkin majoittuminen asuntolassa on maksutonta, kunhan siivoaa huoneen hyvin lähtiessään. Harjussa ei varmasti tarvi iltaisin pitkästyä. Kampuksella on nimittäin paljon ulkoilu- ja liikuntamahdollisuuksia, ja opiskelijat viettää usein aikaa myös yhdessä hengaillen asuntoloissa. Jos sulla on oma hevonen, niin sille on mahdollista järjestää maksullinen tallipaikka. Harjussa on upeat puitteet harrastaa oman kanssa. Moni varmasti pohtii ennen opiskelujen alkua, että millaista asuntolaelämä oikeasti on. Mun mielestä parasta on se, että ympärillä on aina muita opiskelijoita. Uuteen paikkaan muuttaminen jännittää monia, mutta asuntolassa tutustuu helposti uusiin ihmisiin ja saa nopeasti kavereita myös oman koulutusalan ulkopuolelta. Harjun opiskelijat onkin kyselyissä nostanut esiin yhteisöllisyyden ja välittävän ilmapiirin. Vaikka kotoa muuttaminen jännittäisikin kovasti, niin pian sä oot jo osa Harjua ja sulla on varmasti uusia kavereita. Jos Harju kuulostaa sun paikalta, kannattaa tutustua koulutuksiin nyt heti. Osa koulutuksista on haettavissa jatkuvassa haussa ympäri vuoden ja tietenkin voit hakea yhteishaussa keväällä ja syksyllä. Ehkä just sä oot seuraava tämän asuntolan asukas.